Uudesta vajakasta Point Hopeista oli kerrottu päivitystiedoissa, että sieltä saa uuden pelaajakortin, jos tunnistaa 50 haamua siellä mapissa. Tervetuloa, tervetuloa. Tästä lähtee pieni tämmönen minikokoinen sarja. Meillä on haamu laskuri tällä hetkellä yksi. Yksi haamu ollaan täällä Point Hopeissa tunnistettu. Se oli ihan ensimmäinen peli, joka täällä pelattiin. Nyt otettiin vaikeusasteena mukautettu. Molemmat monitorit tästä alhaalta on päällä, jotta nähdään mielenterveys ja aktiivisuus. Ja muuten on painejainen vaikeusasteena. Eli kaksi todistetta tulee. Tavoitteena on saada siis tunnistettua haamu. Sitten kun me saadaan tunnistettua haamu, niin lähdetään sitten sen jälkeen pois. Todennäköisesti osa näistä videoista tulee pelkästään jäsenille nähtäväksi. Liity ihmeessä jäseneksi, jos haluat nähdä vähän enemmän Phasmophobia-videoita. Koska me siis halutaan tunnistaa haamua, otetaan valo, EMF ja kokeillaan sormenjälkeä. No otetaan toi lämpömittari samalla mukaan. Meillä on kaksi todistusesineistöä ja sitten valo. Ai niin, aina. Saadaan tietysti sytkäri mukaan. Miksi sitä ei otettaisi, jos se kerta saadaan mukaan? Heti ensimmäisenä meillä on kunnon vesisade. Pitää kilauttaa kelloa, että tervetuloa täältä tullaan. Ja onko mitä piiloja meillä on? Katsotaas. Suihku, tuo todennäköisesti oli piilo. Onko toi peili? Ei oo peili. Samalla vähän päästään tutkimaan tätä karttaa. Luu! Ai hitsi! Tämä piilo on tässä heti vasemmalla auki. Oliko tuossa takana? Ei. Käydään sittenkin hakee itse asiassa kamera, niin saadaan tuosta luusta heti kuvaa. Tuosta, koska arvelen, että toi luu saattaa olla aika hankala täältä löytää. Käydään sitten, onko meillä tossa? Tuossa on piilo. Ai niin, ja tuo piilo oli. Okei, joo. Joo. Tiedetään sitten, että täällä alhaalla on piilo, jos tänne pitää sitten juosta. Katsotaas, missä meidän sulakerasia on. Sen verran, mitä ekassa pelissä oli, että sulakerasia oli tässä portaikon vieressä. Sytytään noin kynttilät. Mielestäni nämä kannattaa kyllä sytyttää, koska siitä saa heti sitten tietoa, että jos se haamu tulee tänne ja se on sammutellut noin kynttilät, niin se on ihan samaa ne sytytellä. Varsinkin tällä kolmostason mittarilla, ei kun siis sytkärillä. Tuota taas katoi, että onko siinä luu, mutta se olikin se putki, joka tuossa oli edelleen. Rikki. Missä täällä nyt on se hetkinen? Tuolla on muuten haamuhuone. Etetään sinne. Etetään toi Emfio valmiiksi. Miksi meille ei ole vielä tullut sulakerasiaa vastaan? Eikö se aina ole tuossa seinässä sitten? Onko täällä piilo? Ei ole piiloa täällä. Eikö se tuolla ihan ylhäällä voi olla se sulakerasia? Tietysti, oi on! Ihan täällä ylhäällä. Kävipä muuten aikamoinen tuuri, että se on täällä ihan ylhäällä. Ikävä sinänsä, että sit jos aamu sammuttaa noin sulakkeet, niin sit pitää juosta taas tonne ihan ylös. Mut lähdetään tutkimaan vähän siihen huoneeseen, että mikä se voisi olla. Oliko täällä ylhäällä? Täällä ei ole piiloa. Tää vähän huono juosta sitten tänne ylöspäin, kun meillä ei ole piiloa. Tuossa laitetaan tähän kuitenkin valo. Unohtu muuten katsoa, minkä kokoinen tämä mappi on. Tässä on piilo. Ei, joo. Tässä yksi ylöspäin meidän haamuhuoneesta, niin siinä on piilo. Hetkinen. Mitä sanoo? Emfi 3. Paljon meidän lämpömittari on. Ja tämän koko ajan pohjassa, niin saadaan katsottua tuota lämpöä koko ajan päivitettyä. 1,4, 1,5, 1,7, 2. Pitääköhän meidän muuten siinä haasteessa selvitä hengissä? 50 haamua tunnistettu. Tarvitaanko meidän selvitä edes hengissä siinä? Kivassa sain. Ei mitään merkkiä. Käydään hakemaan lisää varusteita sinne. Mitään tapahtumia ei ole. 80 mielenterveys. Ja sitten otetaan perinteinen kolmikko sinne. Oliko meillä täällä muuten mitään kameroita? Ei ole mitään kameroita muuten kuin vaan tämä. Mitäs tehtäviä? Löydä parabolinen ääni. Onnistune pakeneminen ja yksi järjestelmistä todistamaan haamutapahtuma. Okei, eli noista pari tehtävää varmaan saadaan ainakin tehtyä. Aikamoinen juokseminen on tänne ylimpiin kerroksiin. Tässä kuitenkin se 10 kerrosta on. Näkyykö meillä aamupalloja? Ei näy tällä hetkellä. Jätetään kamera kuitenkin toho. Valoa niin paljon kuin vaan saadaan. Hyvä kirja. Tää kattaa koko tämä alue. Ota, missä se menee se kirjan raja?
on vielä tää kolmas kirja, niin se voi jättää niinku melkein tänne perään nurkkaan ja silti se kattaa tän koko huoneen. Otan tohon keskelle, niin siitä sen näkee sitten. Kuitenkin kaikki, missä... Ui, siinä on haamutapahtuma! Me saatiin sen haamutapahtuman, mutta hei. Kyllä, todistamaan aavetapahtuma. Tuohon... Dotsit... Jätetään se tohon keskelle. Siinä on aika hyvä paikka. Tässä se kuitenkin haamu kävelee. Dotsitkin on tässä aika tehokkaita, koska... On niin pientä aluetta, missä se haamu koko ajan kävelee. 1.0. Ei mennyt sen alemmas, mitä näyttää EMF2. Täälläkin on tietysti jonkinnäköinen piilo, mutta nyt on vähän ikävä, kun se hahmo lähtee tästä huoneesta liikkeelle. Ei vielä mitään. Ei pakko. Dotsit on. Ja itse asiassa... Dotsit, se ei voi olla korjaa, koska me nähtiin ne paljalla silmällä ne dotsit. Muutama ei voisi tätä tässä vaiheessa sanomaan. Hirveitä haamutapahtumia sillä ei ole tullut. No, sen me voidaan sanoa, että se ei todennäköisesti ole miimikko. No, ei se olisi muutenkaan miimikko. Koska dotsit ei ole miimikolla. Ja täällä ei ollut haamupalloja. Miimikolla olisi aina ne haamupallot. Lähdetään sitten alaspäin. Noin 10% tippunut meillä. Järki. Jos se ei kerta ole haamupallot. Aavehiukkanen. Eikä se ole emfi. Kirjoituksesta nyt ei voi sanoa, jos ei ole pakka, niin sillä pitäisi melkein olla UV tai henkiradio, jompi kumpi. Tietysti täältä aina siellä on nyt on valot päällä. Jonkun verran kyllä näkee sitä haamupalloa ja niitä dotseja, vaikka onkin valot päällä. Mut veikkaisin henkiradio tai UVtä, jompi kumpi. Käydään viemässä sinne vielä risti. 70. Onko siellä mitään, joka hyökkäisi aikaisemmin? Raitsu voi hyökätä 6-5, kun on elektroniikkaa lähellä. Teoken 40 tai voi hyökätä 7-5, mutta se ikääntyy aina kun ollaan sillä paikalla. Nyt ollaan jonkun verran oltu paikalla, niin todennäköisesti ei ihan vielä hyökkää. Joka ei pysty sitten myöskin aikaisemmin, kun puhutaan siinä. Lähdetään näillä. Käydään viemässä kuitenkin se risti. Jos se on joku noista aikaisemmin hyökkäjistä, niin se risti vähän suojelee meitä, koska nyt ei ole sitä suitsuketta vielä mukana. Täällähän se olikin. Tää jotain tapahtuu. Ei väärä. 2. Vähän on kyllä tapahtumia. Onko täällä mitään, mitä se voi? Suola tietysti olisi yksi. Suola. Se. Melkein unohtuu, mutta kokeillaan tää nyt tämä radio. Ai yhiö. Kyllä. Henkiradio. Se oli heti henkiradio. Haamu, kummitus, deuken, jokai. Suolallahan me saadaan haamu selville. Otetaan myös... kamera, niin me saadaan tota kummitusta selville, koska kummitus, jos sitä ottaa kuvan, niin silloin se ei näy siinä kamerassa. Eikä, no ei se mitään muuta voi tehdä. Tuostakin dotsista voi ottaa, mutta hei, kuvan. Ja se toimii sillä kummituksella ihan samalla tavalla kuin normi haamukuvaakin. Suolaa otetaan, varmaan yksi purkki riittää, ja sitten hei, nyt, hei, takas. No, heitetään takaisin, ei näköjään mennyt. Sitten se kamera, se oli kyllä siellä alhaalla ja yksi suitsuke 60. Noin semmoista vähän vajaa 10 näköjään tuossa reitin aikana tippuu tuo järki. Siinä on vähän pimeyttä. Jotain taas tapahtui. Se heitti jotain täällä. Mutta nyt se suola. Ei olisi melkein pitänyt... Missä sä oot siinä? Melkein olisi pitänyt ottaa se. No ei tarvinnut. Liiketunnistin. Koska sit se liiketunnistin olisi auttanut meitä. Nyt muuten se saattaa ruveta hyökkäämään kohta. Liiketunnistin olisi auttanut siinä, että se, me oltais nähty, kun se kävelee siitä suolasta, jos se siihen menee. Luukuva on. Taas tosta yksi kuva. Häiritty suola. Mitäs meillä oli muuta? Aamu. Nyt sitä kummitusta. Kutsuke on tossa. Ei heitetä meidän... Ytkäriä pois. Mikä ääni tuo oli? Kuuluuko tästä ovesta? Oliko se toi ovi? Otetaan kuva. Hei, siinä menikö dotsit? Uihitsi. No, laitetaan palot pois, niin me nähdään noi dotsit paremmin. Ei, kun tuo on tuo tausta ääni. Nyt muuten hyökkäs.
olisi hyökännyt. Eli meillä ei välttämättä ole Deogen. Joka ei kummitus. Veikkaisin ehkä kummitusta. On! Siinä näkyy. On kummitus. Koska se nimittäin hävisi tuosta kuvasta just äsken. Ja tää on selkeä kuva, silti lukee aavekuva. Olikos meillä palannut krusifiksi? Siitä olisi sanonut, eikö otettiin me toimintakuva? Siisti tommonen palaamassa oleva krusifiksi vielä siinä toimintakuvassakin. Hei, katsotaas tämä vielä hyökkäyksessä. Käydään laittaa tähän alapuolelle vähän paloja päälle. Pystytäänkö me tässä? Me voidaan, laitetaan tohon kaikki valot päälle. Onkos täällä mitään, minkä ympäri me pystytään juoksemaan? On täällä tuo. Tuo on jo hyvä, toi on aika iso. Ton ympäri voidaan juosta. Ja sit voidaan mennä sinne ihan alas, jos on tarvetta. Tossakin voidaan jonkun verran juosta tota ympäri. Ei. Sammutit. Ai ai. Tai sit meillä meni sulakkeet pois päältä. Käydään laittamaan sulakkeet, jos keritään. Otetaan sieltä se valo. Nähdään paremmin. Sulakkeet päälle. Toivottavasti se ei vielä hyökänny. Meillä on kyllä sen verran alhainen järki, että se hyökkäsi jo. Yritti hyökätä jo tossa aikaisemmin. Ei vielä. Ei ollut vielä tämä. Vaan tää seuraava. Tuolla sitä lentelee. Onko se vielä tämä se huone? Tuntuu, että se vaihtoi ehkä huonetta. Ei vaihtanut, on se vielä täällä. Siinähän se on. Joo, se on vielä siellä. Tuo. Miten tää tuntuu? Tätä... No nyt! Sitä taitaa hyökätä. Halo? Hyökkäskö se? Eiku? Miten tää tuntuu? Tää ei oikein... No nyt se hyökkää. Tuntuu, että tää kolmosen valo ei oikein meinaa välillä toimia oikein. Johonkin se näyttää, johonkin ei. Ehkä noin rappuset ei välttämättä toimi ihan ton valon kanssa. Meni tonne ylös. Nyt tulee alas. Kato miten vähän aikaa se on näkyvissä toi haamu. Tosi vähän aikaa on näkyvissä. Siitäkin tunnistaa, että se on haamu. Tai kummitus siis. Normaalisti ne on paljon pidempään näkyvissä. Eli se vilkkuminen tapahtuu nopeammin. Jos tapahtuu tosi nopeasti se vilkkuminen, eli se on tosi pitkään päällä, niin silloin se on oni. Mutta nyt me saatiin se kummitus selville, joten lähdetään seuraavaan. Ne pari tehtävää saatiin sillä tehtyä. Ja kun kyllä tää toimii ihan normaalisti tää valo. Se vaan jostain syystä ei toiminut tuolla. Ehkä niissä rappusissa sitten oikein. Mutta onhan meillä se kummitus valittuna. On se siellä. Jes, ja sillä mennään. Oli Phantom, eli kummitus. Kummituslaskuri on nytten. 2. Paljon me saatiin täältä pisteitä. Rahaa 1000. Melkein 1500, kohta saadaan uutta tasoakin, niin päästään sitten pistämään seuraavaa prestigeä myös. Ja pelataan toinen peli vielä tätä. Mikäs meillä nyt on? Saa aave puhaltamaan kynttilä sammuksin, saa yksiryhmäisen aave tapahtumaan ja käyttämään krusifiksi. Lähdetään samoilla. EMF, valo ja lämpömittari. Saadaan sitä lämpöä aika heti selville. Varsinkin nyt, kun tässä ei ole tuota... sähköjä päällä, niin sillä on kylmempi jo heti alussa, eli se lämpötila ei tarvitse tippua niin paljon. Laitetaan taas kelloa, että ollaan paikalla. Ja tervetuloa siitä ovi auki, mikä meillä on piilotilanne. Etkä sä oo heti tässä? Heitit sä, mitä sä heitit? Ulko-oviko? Ei. Eikä sä tätä ulko-ovea tota... Itse, onko meillä... No selvitetäänhän tämä, me ei välttämättä tarvitse sitä... Tulakerrassa jää edes tuota päälle, jos on ihan tuossa ensimmäisenä. Niin sitten me voidaan se saada mahdollisesti ehkä nopeastikin selville. Ellei se teleportanut tähän jostain. Onko tuossa aavepallo? Ei. Siinäpä se on. Paljon EMF tuolta. Laitetaan se heti päälle 3. Lämpömittari. Paljon se näyttää? 4. Itse asiassa voitais katsoa, onko tässä piilo? Ei. Onko tässä piilo? Ei. Eli tää suihku taitaa olla ainut.
ainut täällä oleva. Ai niin, se kuuluu tästä. Ihmettelitte, aivastiko se haamu. Meillä ei oo kameraa, mutta meillä on tämä dotsit tässä. Tossa vois olla aika hyvä. Ei, no, tuodaan toiset dotsit tohon käytävään osoittamaan paremmin. Heti teki aamutapahtumaan, saatiin siellä kuitenkin tuo yksi tehtävä tehtyä. Mitä se kamera sanoo? Sanooko se mitään siellä? Ei ainakaan tässä näy aavepalloja vielä. UV:tä ja suolaa. Ai niin, se sytkäri, koska voidaan. Viereen toinen osoittamaan tuonne käytävään päin enemmän. Nyt siihen. Nyt on muuten dotsia. Oi, oi, oi. Niin on pieni tila, että tää toivottavasti kävelee edes johonkin näistä suoloista, suolista. Ei oo kirjoittanut kirjaa, ei oo emfiä, mitä pakkasmittari sanoo. 2.2, 2.3, 1.8. Ei mitään. Ai niin, tätä voi paina pohjassa, nytkään en äsken painannut sitä edes pohjassa. Nyt käveli muuten heistä tuohon suolaan. Missä meidän UV-valo? Tuossa. Ei ole siis... Ei ole jalanjälkiä, eli se ei voi olla opake, koska sillä olisi pakolliset jalanjäljit. Eikä se voi olla haamu, koska se käveli tuohon. Eli tosta saatiin nyt kaksi haamua selville. Haamu eli breitti siis. Haamuradio, vedän risti. Voitaisko me ottaa? Tarvitaanko me muuta? Luitsuke. Tästä me saadaan. Onko se taas haamuradio? Voisi olla M5 tuonne. Ei ainakaan vielä ole niinku mitään sanonut. Dotsit on! Dotsit oli. Taas on dotsit. Kokeillas. How old are you? Are you close? Where are you? Are you here? Are you close? Taas on samat. Mikä? Oot sä taas sama? Ai ai, aavekirjoitus kuin henkiradio. Kummitus. Teoken jokai. Taas sitä kameraa tänne. Otetaan risti taas kameraa, että saadaanko me sitä otettu taas kuvaa. Kamera. Ja sit me voitais ottaa toinen suitsuke. Pääkamera. Oliks tätä? Tää oli jotenkin muutettu. Tää valokeila todennäköisesti oli vähän isonnettu tuossa pääkamerassa. Tuo klikkaus, mikä kuuluu, niin sekin on oma ääni. Eli se saattaa sitten aamua. Nyt heitti kyllä tota. Aamua. Oi, eikä siinä ollut dotsit. Valokuva, toiminta. Tää sai vaan sen toimintakuva. Niin tässä on tota... Niin toi ääni, mikä kuuluu tuosta, niin sekin voi houkutella sit sitä haamua. Siitä kuva, siitä kuva, siitä kuva. Ei hitsilän, ei ihan saatu sitä toimintakuvaa, vaan saatiin tosta. Nyt annan ne dotsit. Saadaanko me kameraa vielä käyttää? Eiku tota, ei saatu. Annahan nyt ne dotsit. Ei saatu valoa siis ylös. Se heitti tota kirjaa. Jos se kirja ei ole kirjoitettu, kun haamu siihen koskee, tarkoittaa sitä, että sillä ei ole kirjaa todisteena. Toivottavasti se rupeaa hirveän hyvin sitten hyökkäilemään, kun tässä. Minnehän me juostaan piiloon. Onko meillä tässä heidän piiloon? Tää on kyllä vähän huono nyt, koska se on tuossa ihan vieressä. Ei ollut tuossa, voi olla kans tuossa tämän oven takana, voi olla ne sulakerasia, mutta se ei ollut nyt siinä. Täällä on tiputeltu tauluja. Nytkö se ei tee mitään? Onks tää sitten joku jokai? Halo? Oot se jokai? Otetaan suitsuke käyttöön. Oot se jokai? Tää on jälkimmäinen suitsuke. Ja sit meillä on se kamera tässä heti seuraavana. Vai mikä sä oot? Nyt ei tapahdu mitään. Jokai Deoken kummitus. Ellei se ole Deoken sitten. Deokenia me päästään kyllä karkuun. Nyt se jonnekin muualla. Et sä oo enää tässä. On se. Se vaan kuuluu tuo. Op. Ei itse. Ei taas. Toiminta. Ei taaskaan. Paljon meidän järki on. Mitä se sanoo? 60. Se pysty se. Jokai pystyy hyökkäämään tässä. Mut se ei oo hyökännyt, vaikka me ollaan tässä nyt jonkun verran juteltu. Välttämättä ei olisi jokai. Riippuu, onko se toiminnassa se haamu vai ei. Tai toimiko se sen kyky. Nyt!
ei ole kummitus nytte, koska... tuossa näkyy. Tää on tämmönen häirintynyt kuva, epätarkka kuva, ja se ei hävinnyt se haamu, joten se ei ole kummitus. Nyt meillä on... Me pystytään... Sitten kun se lähtee hyökkäämään, niin me pystytään selvittämään, onko se Yokai vai Deogen. Kamera pois, me ei sitä tarvita, mieluummin valo, jotta nähdään, minne päin ollaan menossa. Ellei me löydetä jotain luuta sitten täältä. Heti. Tässähän ne sulakerrasiatkin on. Kaikki on tässä niinku alhaalla. Kävit hyvää tuuri nytte. Valot päälle. Jos se on Deogen, niin juostaan tosta tonne ylöspäin. Houkutellaan sitä sinne. Laitetaan sittenkin vielä valot pois, koska me halutaan, että meidän järki tippuu. Voiko se olla miimikko? Ei voi olla, koska meillä on dotsit. Miimikolla ei voi olla dotseja. Laitat pois päältä. Siitäkin saisi kuvaan. Tuossa on sytytetty valo. Mutta valoa ei muuten huomannut aikaisemmin. Se ei ole Mare, koska valo on sytytetty. Ei ole Jinni, koska laittoi sulakerrasiat pois päältä. Otetaan sinutkin valo pois. Jaha, tässä heittelee tavaraa. Taas. Ihan siinä vieressä. Joko hyökkäät? Hyökkäätkö? Joko? Nyt. Hyökkää. Hyökkää. Hyökkää, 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 hyökkää. Eli se... Missä? Tuolla. Tuosta se voi nyt lähteä hyökkäämään. Se on vaihtanut tähän huoneeseen, koska meillä häyryää hengitys. Se ei voi olla Korio, koska on vaihtanut huonetta. Korio ei vaihkinä huonetta. Nyt hyökkäs. Ei hyökännyt. Nyt hyökkäs. Mikä sä oot? Sä oot Deogen. Katsotaan, mennään ylös. Käytetään suitsuke. Heitetään sinne. Ja sitten kuunnellaan, kun se tulee meitä kohti. Mennään tänne vähän ylemmäs vielä. Jep, Deogen se on. Se tuli nimittäin semmosella vauhilla sieltä. Shakkinappulat lentää. Ahaa, ei ihan saatu shakkinappulata lentämään. Mutta Deogen se on. Ja lähdetään tarkastelemaan vielä, saatiinko me jotain tehtäviä tehtyä. Vaikka sanoin, että ei tehdä näitä tehtäviä hirveästi, vaan ave puhaltamaan kynttilä ja krusifiksi. Siellä on jo yksi risti. Viedään sinne nyt kuitenkin se kynttilä. Se on vaan pelkästään odottelukysymys. Tässä ei niin paljon aikaa mene. Kynttilä tuohon, ellei täällä ole sitten niin paljon kaikkea ylimääräistä tavaraa, että se ei tuohon kynttilään meinais koskea. Ja siihen sitten risti. Ainakin se risti pitää saada. Aha! Laita kynttilä tuohon. Toivottavasti se ei hyökkää sitten tuolta. Tää alin kerros on kaikkein isoin tässä, niin silloin yksi risti ei välttämättä kata koko... Oi, nythän me saatiin! Katoppas! Kyllä, puhallet kynttilän. Ja sitten vielä toi... risti. Kun se lähti tuolta. Sieltä se lähti. Kummasta suunnasta se tuu tuolta. Mennään tosta portata ylös, niin me saadaan paremmin sitä katsottu, mistä se tulee. Tää on helpompi. Nähdään koko ajan, missä se on. Toisin kuin tossa silloin, kun se on pyörimässä ton keskiosan ympäri. Noin. Mistä sä nyt lähit? Sieltä. Jostain taas tosta portaat ylös. Noin. Ei se risti ollutkaan ihan niin helppo. Nyt se risti tuli. Ei ollutkaan ihan niin helppo, mitä aluksi ajattelin. Siitä toimintakuvat vielä. Tää on varma Deogen. Olihan meille se laitettu. On. Kyllä, haamulaskuri on nyt 3. Tästä se lähtee. Kiitos kun katsot minun mielestä. Tervetuloa seuraavalle videolle. Tavoitteena on saada 50 haamua selville Point Hopeissa. Osa videoista tulee pelkästään jäsenille. Jos haluat lisää videoita, liity jäseneksi. Tämänhetkisille jäsenille tosi iso kiitos. Ja se on minun puolesta ei kun terve tuloa.